silloin ykkönen verrattuna tähän toiseen voimistelijaan. Ja miesten permanolla kolmanneksi Jordan Jovtsev. Hänelle pisteitä 9,775. Myös miesten hevosella ratkottiin mestaruudet ja siellä olympialaisten kultaisen mitalin vei Haibinteng Kiinasta. Hänelle pisteet 9,837. Toiseksi Marius Urtsika Romaniasta. Hän oli ehkä tuon telinefinaalin suosikki. On hallinnut miesten hevosfinaaleita monet vuodet, mutta tällä kertaa hänelle siis hopeinen mitali pistein 9,825. Ja kolmanneksi Japanin Takehiro Kashima ja hänelle pisteet 9,787. Ja tässä sitten pääsemme iloisiin tunnelmiin, eli naisten eri tasonojapuiden palkintojen jako. Ja ykkösenä siis Emily Löpönek. Hopeisen mitalin saa kohta USA:n Terrin Humphrey ja pronssia USA:n Courtney Cupetsille. Tällä mitalilla on kyllä varmasti suuri merkitys Ranskan voimistelulle. Mitalli olympialaisista ja etenkin vielä kultainen. Se kyllä varmasti antaa uskoa ja toivoa siihen, että näistä tavallaan voimistelun uusista maista voidaan nousta ja voidaan voittaa. Ja uskon, että tämä antaa myös monessa muussa Etelä-Euroopan maassa toivoa ja uskoa tähän tekemiseen. Voimistelussa kuitenkin tapahtunut suuria murroksia ja muutoksia näissä hallitsevissa maissa. Ennen oikeastaan vanha Neuvostoliitto ja sen jälkeen Venäjä, Ukraina sekä Kiina ovat näitä areenoita kauan hallinneet. Ja nyt on aivan näistä Euroopan maista, Etelä-Euroopan maista noussut monia uusia tähtiä. Hieman voisimme kertoa tästä telinevoimistelun historiastakin sen verran, että nämä telinefinaalit on otettu käyttöön vuonna 60 Rooman olympialaisissa. Erillinen henkilökohtainen moniottelu otettiin käyttöön vuonna 72 Münchenissä. Sitä ennen joukkueen moniottelu ja telinemitalit jaettiin samojen suoritusten perusteella. Sydneyssä 2000 kilpailtiin ensimmäisen kerran ilman pakollisia liikkeitä ja toinen uutuus oli joukkuekilpailun finaali. Suomellahan on upeita saavutuksia telinevoimistelun puolelta. Telinefinaaleista muun muassa 15 olympiamitalia, 6 hevoselta, 4 rekiltä, 3 hypystä ja 2 nojapuilta. Ja Suomen viimeisin olympiaedustajahan on ollut vuonna 1972 Mauno Nissinen Münchenissä. On todella sääli, että nykypäivänä tämä telinevoimistelun karsintasysteemi olympiakilpailuihin ei suosi pieniä maita. Nimittäin nämä olympiaedustuspaikat jaetaan aina edellisissä maailmanmestaruuskilpailuissa ja etusijan saavat sellaiset maat, jotka pärjäävät joukkueena. Ja pienillä mailla on todella vaikea saada tämmöistä täyttä joukkuetta, menestyvää joukkuetta kasaan. Silloin esimerkiksi yhden telineen spesialistit jäävät auttamattomasti ulos näistä mittelöistä. Pitkään hän jännitettiin, tuleeko mahdollisia peruutuksia, sairastumisia ynnä muita, sillä Jani Tanskanen oli kolmannella varasijalla ja ihan loppuun asti jännitti ja piti tietysti kuntoa yllä, jos olisi kutsu käynyt, mutta näin oli, että kaikki kilpailijat, jotka tänne oli MM-kilpailujen perusteella kelpuutettu, niin ovat mukana näissä olympiakisoissa ja niinpä emme nyt Suomen edustajaa telinevoimistelupuolella näe. Tässä siis eri tasonojapuiden voittaja Emily Löpönek.
todella hienolla suorituksella teki historiallisen teon. Voitti Ranskalle olympiakultaa telinevoimistelun puolella. Nuori, vasta 16-vuotias Neitokainen. Ei varmaan itsekään osannut ajatella, että ihan tuon kultaisen mitalin arvoisen suorituksen täällä olympialaisissa teki. Mutta hieno asia näin, että saamme uusia nimiä, uusia voittajia mukaan telinevoimistelun puolelle. Kyllä mielestäni Löpennek on tähän asti kaikkein suurin yllättäjä näissä kilpailuissa. Täällähän on kohta alkamassa miesten renkaiden finaali ja siellä varmasti kuulemme ja näemme, kuinka yleisö repeää, sillä finaalin aloittaa Kreikan Demosthenis Tampakos. Ja hän on erittäin kova tässä finaalissa, yksi suosikeista. 4 vuotta sitten Sydneyssä Tampakos otti hopeaa ja maailmanmestaruuskilpailuissa vuosi sitten hän voitti renkaiden finaalin, eli todella kova nimi heti rengasfinaalin alkuun. Ja varmasti kreikkalaiset täällä odottavat häneltä mitalia. Ja tietysti kultainen mitali olisi kotiyleisön mieleen varmasti kaikkein mieluisin. Kreikkalainen yleisö on kyllä todella näiden omien urheilijoidensa takana. Ja täällä varmasti kyllä halli repeää. Tampakoksella aika tiukka paikka aloittaa tuo kilpailu heti ensimmäisenä. Siellähän Sydneyn mitaleja puolustaa myös Jordan Jovtsev. Hän oli Sydneyssä pronssilla, kun Tampakos otti siis hopeaa. Jovtsev on vuorossa heti Tampakoksen jälkeen, eli siinä heti kova kaksikko finaalin alkuun. Keitä muita poimisit rengasfinaalin nimiluettelosta? No vielä sellainen erikoinen tieto tuosta, eli siis Tampakos ja Jovtsevhan ovat molemmat vuoden 2003 maailmanmestareita, eli he ovat jakaneet tuon MM-kullan, ja se on aika jännä tilanne. Heille varmasti tänään kehkeytyy kova kaksinkamppailu, ja sitä odotan. Myös odotan erittäin suurella mielenkiinnolla Italian Juri Kekkiä. Hän on ollut monta vuotta tässä jo pois näiltä voimisteluareenoilta. Laskelmeni mukaan noin 7 vuotta on ollut pois kilpakentiltä.